90-luvun Suomessa oli asioita, joista ei puhuttu. Oli perheitä, joissa viikon rytmin määritti korkin napsahdus ja lasten piti opetella lukemaan aikuisten mielialoja jo ennen kuin he oppivat lukemaan kirjoja. Tämä sukupolvi kasvoi hiljaisuuden ja selviytymisen välimaastossa. Muutama päivä sitten some- ja mediapersona sekä nykyinen elokuvatähti Henri Wexström eli Veksi julkaisi mielestäni vuoden tärkeimmän YouTube-videon Suomessa. Videossa hän ja Tolosen Andreas pudotetaan lentokoneesta silmät sidottuina jonnekin päin Eurooppaa, jonka jälkeen heillä on 72 tuntia aikaa päästä Veksin isän luokse Porvoon nurkille Kerkkoon. Itse konsepti on Suomitubessa jo varsin nähty, varsinkin Daniel Aholan ja Andreas Tolosen toimesta, eikä tarjoa juuri mitään uutta. Vaikka Veksin videon fokus on seikkailussa, taustalle on punottu toinen tarina. Tarina lapsuudesta, jollaisia suomalaisessa arjessa on enemmän kuin moni uskoo. Sitä taustaa vasten on pysäyttävää muistaa, että viime vuonna tehtiin 229 540 lastensuojeluilmoitusta. Se tarkoittaa yli 18 000 ilmoitusta kuukaudessa, tai toisin sanoen joka 2,3 minuutti joku tekee lastensuojeluilmoituksen. Tässä videossa seuraa spoilereita Veksin videosta niin kuvallisesti kuin erityisesti sanallisesti, eli jos et ole katsonut sitä vielä, niin käyppä katsomassa se ja palaa tämän videon pariin sen jälkeen. Veksin videon kannattaa varata aikaa, se nimittäin imaisee reilun 2 tuntia sun elämästä. Mutta voi pojat, ettei aikaa olisi voinut käyttää paremmin kuin tämä video. Siirrytään siihen pihviin tämän hampparin sisällä. Veksin tarina kertoo, kuinka äidin päihteiden käyttö aiheutti perheessä väkivaltaa ja muita vaaratilanteita hänen ja hänen sisarustensa ollessa pieniä. Kierre jatkui pitkään, kunnes perheen isä haki avioeroa. Yksinhuoltajuutta hän ei kuitenkaan lapsistaan saanut edes oikeuden kautta. Vasta muutama vuosi myöhemmin perheen äiti oli itse käynyt allekirjoittamassa paperit lasten luovutuksesta isälleen. Veksi jatkaa avoimesti, miten lapsuuden tapahtumat ovat vaikuttaneet hänen kasvuunsa aikuiseksi. Ja kuten arvata saattaa, niin käsittelemättömät asiat ovat vaikuttaneet häneen ei niin hyvällä tavalla. Riittämättömyyden tunne, ahdistuksen möykky ja sisäinen tyhjyys ovat kalvaneet häntä vuosia. Stoppi tuli, kun Veksi otti lääkeyliannostuksen saadakseen edes hetken rauhaa omista ajatuksistaan. Tunsin välitöntä hengenheimolaisuutta Veksiä kohtaan videon katsottuani. Oma taipaleeni aikuisuuteen ei ole ollut helppo ja monia yhtymäkohtia Veksin tarinaan löytyy. En tällä videolla lähde avaamaan asiaa sen tarkemmin, sen videon aika on joskus myöhemmin. Videon tärkeyttä ei voisi alleviivata liikaa. Samanlaisia kohtaloita löytyy valitettavan paljon täältä meidän lintukodosta Suomesta. Videosta voitaisiin vetää yhteyksiä aika moneen teemaan, joihin voisi paneutua syvemminkin, kuten lastensuojelu ja sen resurssit, mielenterveysongelmat, miehen mallin tarkastelu, nyt vain muutaman mainitakseni. Vuonna 2024 yli 15-vuotiaat suomalaiset kuluttivat 8,3 litraa 100% alkoholia asukasta kohden. Alkoholin kulutus on toki vain yksi osa kokonaisuutta, mutta se toimii synkkänä indikaattorina siitä, miten paljon meillä on Suomessa kipua, joka jätetään käsittelemättä ja puretaan tavoilla, jotka eivät koskaan saavuta ongelman ydintä. Ja kun näihin yhdistää mielenterveyspalvelujen ruuhkautumisen, resurssipulan, perheiden jaksamisen ja ylisukupolviset traumat, ei ole ihme, että olen huomannut Veksin tarinan resonoivan niin monen kanssa. Se ei ole vain yksi tarina. Se on monelle tuttu kaava. Lapsi, joka kasvaa ympäristössä, jossa hänen täytyy selviytyä, ei elää. Aikuinen, jonka harteilla on asioita, joita ei koskaan kuulunut hänelle edes antaa. Ja lopulta kriisi, jossa oma keho sanoo, ettei vanhoilla toimintamalleilla enää pärjää. Ja juuri siksi Veksin video on niin tärkeä. Ei siksi, että siinä hypätään laskuvarjolla ja juostaan halki Euroopan, tai että se on tuotannollisesti hieno. Vaan siksi, että se muistuttaa meitä. Meidän pitää kuunnella toisiamme paremmin ja meidän pitää uskaltaa puhua ajoissa. On helppo ajatella, että tällaiset tarinat kuuluvat vain toisten koteihin, toisten perheisiin, että tuollaista ei tapahdu täällä meillä päin. Mutta totuus on se,
että Suomessa on edelleen lapsia, jotka elävät parhaillaan siinä pimeydessä, josta Veksi pääsi lopulta ulos. Ja jos yksi tällainen video saa edes yhden lapsen, nuoren tai jonkun läheisen hakemaan apua ennen kuin tilanne on liian pitkällä, tai yhden aikuisen ymmärtämään, ettei hänen tarvitse kantaa kaikkea yksin, silloin se video on tärkeämpi kuin yksikään viihteellinen haaste, temppu tai toimintakohtaus YouTubessa. Me puhumme paljon siitä, miten suomalainen mies ei avaa tunteitaan. No, tässä meillä on mies, joka teki sen 2 tunnin ja 11 minuutin mittaisella videolla. Ja hän teki sen hyvin. Jos tästä videosta jotain jätät itsellesi mukaan, ajattelen, että jos Veksin tarina kosketti sinua ihan pienestikin, pysähdy hetkeksi. Kysy itseltäsi, onko jotain, mitä sinä olet kantanut liian pitkään yksin. Ja jos vastaus on kyllä, niin muista, avun hakeminen ei tee susta heikkoa. Se tekee susta rohkean. Jos yksikin tarina voi muuttaa, mihin suuntaan viet sun elämääsi, tämä on juuri sellainen.